palvelu on ennen kaikkea suunniteltu ystävälliseksi. Käyttäjää ei jätetä yksin. Mukana on toiminnallinen ohjaus, joka ohjeistaa käyttäjää eri palveluvaiheissa. Mukana on muun muassa tämmöinen hymynaamainen apina, joka ohjeistaa käyttäjää, jos käyttäjä esimerkiksi innostuu kirjoittamaan liian laveasti. Jo esiselvitysvaiheessa hyvään käytettävyyteen kiinnitettiin erityistä huomiota. Palvelu on rakenteeltaan sekä visuaalisesti erittäin selkeä. Se tarjoaa virkamiehelle myös personoidun näkymän virkamiehen omiin hankkeisiin sekä hankkeisiin, joista virkamies on kenties kiinnostunut ja joita hän haluaa seurata. Avoin hallinto on ennen kaikkea virkamiehen avoimuutta ja hankeikkuna tarjoaa tähän helppokäyttöisen työvälineen. Avoimen hallinnon toteutuminen on kuitenkin virkamiehen asenteesta kiinni ja halukkuudesta viestiä avoimesti.